Tervetuloa tänne Vierumäen Sporttivarttiin. Studio isäntänä minä Nikola Ali ja vieraanamme tänään FC Galatasarayn entinen huippupuolustaja, nykyinen liikunnanohjaaja-opiskelija AMK-tasolla Ville Suutanen. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. Mahtavaa, että pääsit tänne sieltä Turkin rivieralta. Tämän illan lähetys käsittelee huomista kiihkeää paikalliskamppailua ykköset vastaan kakkoset, joka pelataan Vierumäen Nurmella. Ei vakion tekonurmella niin kuin yleensä ollut tapana. Ville, miltä näyttää tämä illan ottelu huomenna? Noin niin kuin, aloitetaan vaikka tuosta ykkösten joukkueesta. Kyseessä on erittäin mielenkiintoinen ottelu. Vuosikymmenet ollaan tahkottu ykkösten ja kakkosten kuninkuudesta kuninkuuslaissa. Ja nostaisin ehkä pöydät näin luonnollisesti ykkösten kokoonpanon. Siellä on paljon uusia jätkiä, tulee eri puolilta Suomea, on Lappeenrannasta, on PK-seudulta, siellä on miehiä, on naisia, eri taustoilla, eri lajeista. Siellä on mielenkiintoisia nimiä. Ja tosi paljon odotan, mitä ykköset tarjoaa meille. Onko kakkosilla sama vanha taistelutahto, tietynlainen urheilullisuus, rutiini ja ylipäätään halu voittaa ottelu. Siellä on kuitenkin kakkosillakin isoja nimiä, siellä on Pikku Jesse, Iso Jesse, löytyy Märkä Sami, siellä on iso jätkää puolustuslinja täynnä. Mielenkiintoinen ottelu luvassa. Joo. Paneudutaanko ihan tälle aiheelta osa-alue kerrallaan? Ja tossa näyttäisi nyt, että siellä on hyökkäyksessä Liharekka ja Aino aloittaa. Ja tässä on pitkin syksy jo spekuloitu Liharekan maalivainosta, joka on ollut hyvin kateissa. Keuruulainen Liharekka tosiaan ei ole samalla tavalla enää säväyttänyt, mitä taas teki tulokaskaudellaan. Debytoi liigassa viime vuonna. Joo. Teki Keuruun paikallisjoukkueen riveissä huikeat jälkeen. Kyllä. Miten tästä, onko Aino musta hevonen tässä joukkueessa? Vasenjalkainen kärki. Mä näen Aino nimenomaan aseena, enkä musta hevonen. Aino on tahkonut Jäpsin riveissä nyt pari-kolme kauden ajan tasaista tulosta. Siellä on 15-20 maalin kautta tullut yhtä toisen jälkeen. Ja Liharekka rinnalla erittäin voimakas, tarkat-tyylinen hyökkäjä, niin en näe mitään syytä, miksei peli toimisi. Tukee toisiaan erittäin hyvin. Aino, nopea jalkainen. Just oltiin Dubain leirillä, niin Aino kellottiin 9,5 se. Se on tosi hyvä tosi jalkapalloilija. Joo, ihan varmasti. Sehän nähdään sitten huomenillalla, että mitä se sitten näiden Liharekan ja Aino yhteispeli pitää sisällään. Sitten näyttäisi siltä, että ryhmittymä on lähdössä 4-4-2, eli 2 kärkeä, 4 keskikenttää ja 2 vähän siinä laidalla. Siellä on Sabe ja Tube, 2 suhteellisen liukkaa-olosta laituria. Itse näin ton Tuben toissa viikolla Poreammessa. Näytti kyllä todella liukkaalta laiturilta. Mutta sitten tässä keskikentällä 10 paikalla Joona ja Rolle. Joo. Ei ihan tuntematta. Ei saa vähän avata. Mitä odotetaan huomenna? Joo, Rollen nimi ei se ole tuntemattu. Se pelaa Rellus, pelaa Rolle. Ykkösi pelaa Rolle. Se ei ole sattumaa. Rollella on erittäin pallottomana viisas kaveri. Hän tietää missä pallo liikkuu, missä pitää itse olla. Löytää tilaa, tekee Joonalle hyvin viereen tilaa. Tosi mielenkiintoinen aluskaupa. Sinne odotettiin paljon Elliä siihen keskentälle. Kirjatsenko. Ei ole kolmosen Kirjatsenko, vaan tämä on täysin uusi hankinta nyt ykkösiltä. Todella laadukas potku. Erittäin kovaluinen. Tykkää pelata ehkä vähän niin topparien päällä. Mutta Joona varasti hänen paikkansa. Just. Mutta kenen vertaisit, jos nyt otetaan kakkosilta sitten taas vastavuoroisesti jotain, niin minkä tyyppinen pelaaja Rolle on? Voidaanko verrata esimerkiksi Iso Jesseen? Kenen tyyppinen pelaaja tässä on kyseessä? Katsojat sitten pystyy vähän erottaa sieltä. Tunnet pelaajat kuitenkin hyvin. Rolle en näkisi, että Iso Jessen pelityyli muistuttaa Jaja Tureita pikkusen. Se on box to box, erittäin vahva jalka ja ylipäätään kaksinkamppailun voittamisprosentti hio 90. Rolle on ehkä enemmän taitava. Sanotaan niinku nykyajan, jos Rasmus Syller on tuttu, niin Rollen pallon liikuttaminen on saman tyylistä. Joo. Hän näkee 360 koko ajan kentällä. Hän tietää mihin liikuttaa palloa, miksi ja milloin. Varmasti erittäin vaikea puolustettava. Erittäin. Siellä tulee kakkosilla siinä keskikentällä just Iso Jesse. Tulee kiire. En epäile. Iso Jesselläkin kakkosten riveissä kokemusta Kangasalan voimasta, lätkä, rullalautailu sekä jalkapallopuolelta. Kyllä. Mutta silti hänellä on kiire. En näe mitään syytä, miksi toi kaksinkamppailu jäisi joltain tsekkaamatta huomenna. Joo. Sitten siirrytään puolustukseen. Siellä on 4 pakin rintama. Toppariparit
Vade ja Ville, Vade tuplaveellä, siirtotakarajalla, todella iso vonkale ykkösille. Aikaisemmin pelasi Lamkin joukkueessa. Silloin vasenjalkaisena, nykyään umpi oikee. Vasemmalla ei vaan suoriudu ja tällä tasolla varsinkin hyvin. Sieltä tulee kovaa hyökkääjät prässään. Kyllä. Miten topparit tulee pärjäämään illanottelussa, kun pelataan Nurmella? Kun ei enää pelata siellä niin sanotussa kalsarikännisarjoissa eli hiekalla. Joo. Miten, sanotaan jos tulee sadekeli. Niin. Joo. Siis jos tulee sadekeli, niin miten Vade ja Ville pärjää siellä? No, kun sieltä tulee iso Jesse. En näe mitään syytä, miksi teidän pitää kiihtyä tässä vaiheessa iltamaa. Mutta siis Vade Villen yhteispeli on jottu viimeiseen asti. Mä olin katsomassa tosiaan Lamstarin treenejä maanantaina. Kaverit pallotteli siinä, otti 3-2 hyökkäyksiä vastaan. Ja ei siellä maalahti joutunut kauhean monesta torjuntatöihin. Miesten yhteispeli on tosiaan hiottu yhteen. Iso kaappaus, tosiaan Lamkin riveissä pääsi viime kauden, mutta syntyperäisesti muistaakseni Itä-Suomesta omat kaverit. Käynyt yhdessä kaikki, niin kun lähdetään alaste ja yläaste, lukio sekä tosiaan Lamkin eka kurssi. Kemiat voidaan sanoa, että on kohdalla. On, ja tuskin kukaan kotimusta katsomusta on unohtanut heidän leiriään Bromma-poikkarinen mukana. Mutta ei siitä se enempää. Toivotaan, että miehet pärjää tosiaan tällä liukkaalla urheilukentällä. Siellä on lentänyt palloissa myös Keestä Kuulaa sekä myös Seivästä. Joo, siitä sitten myöhemmin Yleisurheiluradiossa. Yes. Sitten siellä on ihan nopeasti, osaatko sanoa, siellä on Joel Veskassa. Muistaakseni siis lempinimeltään Satakunnan reikäjuusto. Joo. Miten tulee pärjäämään huomisessa koetoksessa, kun sieltä painaa kakkosia kokeneita jyriä päälle? No, toivotaan. Siellä on Juntusen Jere muun muassa hyökkäyksessä. Toivotaan, että Joeli kestää pää. Joeli on ollut jonkin sortin ohjelmia Pääkovan kanssa. Muistan elävästi Pilkkuskapan lukiovälisessä kamppailussa Pohjois-Haaga vastaan Valkjärven lukio, kun mies otti ehkä jopa vähän itteensä Pilkkuskapassa. Ei ottanut yhtään koppia. Eikä ollut yrittämistäkään. Otti itteensä, ei koppeja. Kyllä, siis ei. Mutta Joelille kaikkea hyvää kanssa ottelun. Vanha tuttu kaveri kentiltä. Terveisiä Joelle kotikatsomaan. Erittäin hyvä maalivahti, mutta en tiedä riittääkö näin pelejä. Kyllä. Sitten ihan pikaisesti siirrytään kakkosiin. Kakkoset ei periaatteessa esittelyä kaipaa, mutta käydään ihan pikaisesti rutiininomaisesti läpi. Siellä näyttäisi olevan niin ikään 4-4-2 systeemi, ei mitään uutta auringon alla. Ilmeisesti vaikuttaa siltä, että se on Superko Juho managerina, on sen verran tylsän näköinen joulukuusi. Puolustuslinjassa siellä on Pikku Jesse, Kimmo, Märkä sekä Roosa ja Iida vaihtelee sit siinä oikein laitalinkin paikalla. Ehkä mielenkiintoisin tuossa puolustuslinjassa on Märkä. Joo, Märkästä sen verran. Märkä on vanha koripallokasvatti. Niin, avaa vähän. Joo, hän on siis koripallotaustaltaan tuleva jalkapallon tähti. Joo. Tosiaan ura vasta alkuvaiheessa pelannut vasta ihan muutaman kauden aktiivisesti, mutta en ota mieltä mitään pois. Erittäin vahva ilmassa, kaksikamppailussa maassa, mutta peruspallonen pelaaminen erittäin ontuvaa, että sieltä kun tulee liharekkaa ja nopeatakin tuosta tyttökärkeä ykköstä muuten, niin saattaa tulla Märälle kiire. En tiedä liioittelenko nyt, mutta ei Märkä ketään kiinni saamassa. Joo. Sitten siirrytään keskikentälle. Osaatko arvioida, minkälaisen taktiikalla nyt lähtee kakkoset? Joo, ehdottomasti. On sanottava, että ykköset on hyvin nopeasti liikkuva joukkue. Ja ilmeisesti nyt pitää sitten aika vahvasti myös managerin miettiä, että miten prässätään, mistä prässätään. Otetaanko etukarvaa, takakarvaa, mitä karvaa. Niin miten lähtee keskikenttä? Siellä on Kulosaaren Didier Deschamps, Samppa Tommola, ilmeisesti kärsinyt pienistä itsetunnon menetyksestä ja itseluottamus on horjunut viime viikkoina. Joo, kyllä. Jussi sekä Iso Jesse. Joo, Iso Jessellähän on tämän massiivisen miljoonan siirron jälkeen, niin hänellä on niin sanotusti alkanut elämä maistumaan. On nähty Skandikissa usean viikon rännejä. Ja miten tällä tasolla oleva pelaaja niin klaaraa itsensä tämmöisen tärkeäseen otteluun? Iso Jesse. Joo, siis Iso Jessen pääkoppa, tosiaan niin kuin otit asian esille, niin monilla huippu-urheilijoilla tulee jossain vaiheessa päihdeongelmaa tai veririippuvuusongelmaa, mutta Jessellä on molemmat. Että en näe mitään syytä, miksi Jesse ja se on varmaan hänelle ihan tuttu juttu, että varmaan pystyy On. En näe mitään syytä, miksi se tuossa pärjäisi Saulissa. Että vaikka niin kuin aina mainitsin, box pelaa viimeisen päälle, kaveri on Kangasalla voimassa, mutta riittääkö jalat tunnin ottelu? Kenttä on pitkä, se on 100 metriä, voi olla huomisulta pikku tihkolla, että voi olla märkä, siellä on kuitenkin fyysistä kesken, on rolleja vastassa, siellä on ketä vastassa. En tiedä, isot odotukset. Miehen vasen jalka
tulee mieleen ehkä Özil jopa hieman. Ei pelkästään ulkonäöstä, vaan potkusta. Miten sitten ihan mielenkiintoisin pelaaja omasta näkökulmasta, niin tosiaan vanha läski Ronaldo oli Samppa, Tommolan Samppa. Joo. Minkälainen pelaaja tulee huomenna kentälle? Joo, siis niinku numerolla 9. Joo, siis 6-9. 6-9, no niin. En Sampa pelityyliin sen enemmän kommentoimatta, niin kyllä tulee mieleen Gutin parhaat vuodet. Mies liikuttaa palloa fiksusti oikea-aikaisesti ja pelissä on muutenkin semmoinen niinku vähän lukea peliä eteenpäin. Et saa nähdä, miten ollut monesti managerin kanssa ongelmia. On vaihtunut seuraa isoilla siirroilla ennen kautta kauden jälkeen. Se on mielenkiintoinen kaveri. Ja en näe, Sampan parhaat vuodet on ehkä mennyt, mutta elää silti vielä. Ja oikein laitaa hän tulee pitämään sit huolta. Saa nähdä kestääkö pääkoppaa. Siellä on tuomarina Laslo Pierluigi Colina. Että kyllä sitten taas kaikki muistaa todennäköisesti PK-seudun yläasteiden finaali, kun Samppa lensi punaisella suihkuun sen jälkeen, kun oli hakkunut tuomari purivedelle putsaaksi. Joo. Ja Samppahan on siis lempinimeltään Laajasalo Edwin Moses. Hyvin kärkäs suustaan ja oikein tuomareille semmoinen tietynlainen seivaaja. Joo, ottamatta kantaa mitenkään tuomareille, kun itse huomenna tuomaroin, niin ei Sampasta kukaan pidä. Joo. Ja Sampan lempinimehän on tosiaan Makelele. Joo. Sitten siirrytään kärkeen. Siellä on allekirjoittanut, eli siis Juntusen Jere. Joo. Lempinimeltä allekirjoittanut. Sekä Pesis Olli. Joo. Miten... Mä näen pojat sotkumopoikina. Siis ne tulee yhdessä, niin. Ne lähtee yhdessä, ne on kahdestaan kärjessä. Kaverilla toimii siis, onko tuttu sana jokeri pesäpallossa? Joo. Juha Lindi. Joo. Mä sanoisin näin, että nuo kaverit, niin on suomalaiset ensimmäiset on pelannut kahdestaan samaan aikaan samaa paikkaa pesäpallossa. Lukkari pistää pallo ilman, niin molemmat yritetään yhdessä. Ne pelat tulee käsi kädessä kentälle. Kemiat on. Kyllä, siis sä tulet nyt just siihen oikein. Sä löyt nyt niinku, et naulan kantaa, vaan sä löyt niinku naulasta kokonaan löyt läpi. Niin, koska... ja arvaa millä? Goldhammerilla. No nimenomaan. Koska tässä mä en näe mitään syytä, miksi tekisi yhtään maalia huomenna. Kyllä. Molemmilla potkutekniikka, okei, se on ok, mutta mitä sä teet tossa muassa, kun siinä on iso esse alla, Samppa pistää keskitystä ja nostaa kissapöydät, Pesis pelaa, ei ne mitään kahden pitkin poikia. Sanotaan näin, että allekirjoittanut ainakin, mitä on Jere Juntusen pelejä nähnyt, niin se on oikeasti, se näyttää siltä, kun se on tällainen iso evätön turska pelaisi maalipalloa. Joo, no hyvä vertaus, ja vertausta on käyttänyt Pilkkiössä. Kyllä. Ja maaliahne Ollihan on siis perusvarma jässikkä, mutta kestääkö kunto? Kuulemma on ollut ton Adventure Racein jälkeen niin huonossa hapessa viimeiset puoli vuotta ja on kuulemma rypsyttänyt jonkun verran myös. Joo, se on on nähty märkä kädessä. Joo, se on niinku iso se epidemia, eli kyllä miehelle keskellä märkä maistuu ja näin, en kommentoi sieltä enempää tässä näin. Mutta haluaisin vielä, ihan jos palataan tähän Sami Maunosen tapaukseen, eli siis entinen kärkihyökkääjä, Sami Maunonen on ilmeisesti kadonnut harjoitusleiriltä kuukausi takaperin, eikä ole vieläkään löytynyt. Kuulemma nappikset löydettiin Alatiksin Shelliltä. Joo, näin mä kanssa kuulin itsekin. Ja onkohan jostain verensiirroista kyse, vai onko syytä urheiluvain alkaa epäilemään? Maunonen on hirveässä tikissä. Itse en lähtisi epäilemään mitään verensiirtoa tässä vaiheessa. Tosiaan muistan hyvin tarinaa, kun mies otti sukset alle kesken kesää ja lähti tiksiin päin polkemaan suksien kanssa, mutta Maunonen on sellainen jokerikortti kanssa, että ei se tulee ihan mitä vaan. Kyllä. Se on tämmönen supersubina tunnettu kaveri kuitenkin. Kestävyyttä löytyy, nopeutta löytyy, ketteryyttä löytyy, mutta löytyykö pääkoppaa? Se on tää iso kysymys huomenna. Näinhän se on. Hei, näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Huomenna siis kello 17.00 faneille tilaisuus aukeaa kello 16.30, jolloin joukkueet lämmittelee. Pesis Olli luultavasti tulee varttia yli paikalle, joten ei kannata Ollia mennä sinne oottelemaan turhaan. Vielä tulosveikkaus, Ville. Mahtavaa, että pääsit tänne asiantuntijaksi. Kiitos. Ottelu päättyy. Ja jos on kanttia, niin maalintekijöitä, ketkä iskevät huomenna. Joo, siis huomenna ottelu tulee olemaan tiukka. Siis ei tässä vaan vettä puhuttu, se tulee tiukka. Ottelu todennäköisesti. Itse on tuomarina, en voi päättää lopputulosta, voi siihen vaikuttaa, mutta en päätä. Niin päättyy 2-1. Ja ykköstä voitto. Näin. Ykkösten voitto on 2-1. Asiantuntijamme Ville Suutarinen Shakhtar Donetskista. Täällä lähetys päättyy tähän. Kiitos Ville, että pääsit. Kiitos Ville. Ja sitten seuraavan kerran varmaan Traktorsi pelejä myöhemmin tässä kaudella.
Joo, näin. Olet tervetullut myös silloin studioon. Aha, no yllätys, kiitos. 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 Näihin kuviin. Moi moi!